isän syöpä keväällä uusiutui, niin lääkäri sanoi, että lapsi sitten odottaa ihmettä. Kesäkuussa isä teki jo kuolemaa. Syöpä oli isän kurkussa ja sen henki haisi niin pahalle, ettei äiti pystynyt nukkumaan siinä vieressä. Yhtenä yönä, kun äiti oli mennyt taas sohvalle, niin isä huomatessaan olevansa yksin. Se halusi mennä, vaan mennä äidin luo. Se yritti vastaa, mut sen ei tarvitse kantanut. Siihen se luhistui siihen lattialle. Äiti herätti mut ja mä nostin isän takaisin sänkyyn. Sen yön jälkeen äidille määrättiin unilääkkeitä, eikä isän tarvinnut enää nukkua yksin. Niitä lääkkeitä äiti otti myös päivisin. Kai se halusi vain hetkeksi pois siitä kaikesta. Kerran kun äiti nukkui, niin puhelin soi. Hoffmann, hallo Jussi, hier spricht Gabi, kann ich mit Daria sprechen? Mä koitin saada äidin hereille, mut kun ne lähtivät! Ja sit se puhelukin oli ehtinyt jo katketa. Se oli hyvä. Joo. En mä ois osannut sanoa sitä saksaksi, et. Gabi soitti uudestaan, niin äiti sanoi vaan, että alles ist vorbei. Mä muistan, miten se istui siinä puhelimen ääressä. Kesäkuun 14. isä kuoli. Mummi vei mut Meilahteen. Äiti oli jo siellä. Mä menin sen luo. Se halas mua. Sanoi jotain. Mä aloin itkemään. Äiti oli vielä kysynyt isältä, että mut isä oli jo poissa. Mä itkin. Isän silmät oli peitetty sideharsolapuilla. Mummi ojensi mulle rukouskirjaa, että rukoillaan. Ei. Mummi meinas sanoa jotain. Mut äiti siihen, että jokainen suree tavallaan.
jokainen suree tavallaan, se oli hyvin sanottu.